heti tän reissuun. Suin olla mökille. Ihanaa. Makoisatuneet nukuttu täällä mökillä ja ei kun aamu-uinnille. Ehkä eka huussin kautta. Kauhean pissäätä. Eiköhän nousta ylös. Ai, täällä aurinko paistelee. Ihanaa. Lähetäänkö aamuinnille? Lähetään vaan. Joo. Joo. Jee. Noniin, sit mennään. Vesipullo mukaan ja tämmöset tossut jalkaa ja menoksi. Pappa jo tuolla sahailee ja on hommissa. Sit uimaa. Ja äiti on näköjään jo mennyt uimaan. Se ei jaksa odottaa, kun mun kesti. Jätetään läpsykät tähän. Moi! Onko raikasta? Ihanaa. Täällä ollaan. Ihan auringonpaiste, mutta tuulee aika kovasti. Sit vaan pää edellä uimaan. Nyt mä en valitettavasti muista kuvata, kun mä oon täällä ihan älästi. Mä kuvaan päivällä vaikka jonkun hypyn sitten uikkarit päälle. Se on moro. Äsken mä hyppäsin pää edellä. Nyt mä menen portaita pitkin, koska puhelimenkaan on vähän vaikeampi hyppiä pää edellä. Täällä on ihanan raikasta aamu uida täällä vedessä. Missä Mimu? Tuolla Mimu. Teele. Onko Mimu raikasta vettä? Ihanaa, tosi ihanaa. 21,5 astetta. Ah, kyllä tekee hyvää. Sitten varmaan aamupalaa laittamaan, eiks vaan Mimu? Aamukahvit Mimulle ja mulle vähän vettä ja aamupalaa. Pikkuhiljaa, ei tässä mikään kiire ole. Mä rakastan, kun vedenpinta kimaltelee auringossa tolleen ihanasti. Kattokaa nyt. Moi! Mä oon täällä nakkena. Veeno. Äitistä tulee kulma kiukkunen, eikä se enää suostu ole mun videoille, jos ei se saa nyt heti kahvia. Me ollaan siis nyt mökillä, minä ja mun äiti. Kahdestaan tultiin tänne. Mun lapset ja mies lähti toiselle mökille, missä on mun miehen vanhemmatkin. Niin sinne viikonlopuksi. Ja me tultiin tänne. Ja sitten mun pikkuveli tuli tosta Tampereelta myös tähän mökille, Suinolan mökille. Ja eilen me saunottiin ja hypittiin tonne järveen. Ja tehtiin ruokaa ja ihan perussettiä. Ja pappakin on täällä. Hän siis asuu tuolla ylätalossa. Ja sitten tässä rannassa on tää mökki. Niin. Pappa oli kans meidän kanssa syömässä ja sitten saunomassa ja
Ai että, tekee tosi hyvää. Eiköhän lähetä aamupalan tekoon. Mä tässä jo leikkasin tämmösen kauniin kurkkujonon tähän näin noin. Nyt se jono meni pipariksi. Sitten onks ne, ai pesit se paprikan jo. Pesin. Kiitos. Mut sä veit myös veitsen. Kiitos. Kiitos siitäkin vähästä. Täällä on se toinen. Veitsi. Haloo, tuu vaan. Tässä, otatko sä tän? Kiitos. Onhan täällä. Voinko tulla kengät jalassa? Saa tulla. Tervetuloa. Laitetaan. Missä se kone? Laitetaankin. Rumma laittaa koneenkin. Äiti erehty vähän sanomaan papalle, että hän meinais tosta purkaa yhden tommosen vanhan puuvajan. Niin pappa sitten päätti itse tulla purkamaan sen. Hän varmaan ajatteli, ettei nyt naiset sentään joudu hommiin, niin nyt tää meidän aamu meni tämmöseksi pärinäksi. Siellä hyvin humisee. Kurkataan vielä. Kyllä, hyvin syttyi. Sitten pistetään säädöt kuntoon, eli alaluukku kiinni. Noita vähän auki. Ja ylhäältä peltiä vähän kiinni. Sitten lähdetään päiväuinnille. Nyt on uikkaritkin päällä, niin voidaan ottaa hyppy, pätkä tähän väliin. Uhu! Pää edellä järveen vilvoittelemaan. Apua! Miltä nyt tuntuu? Hyvältä. Ihanaa, virkistävää. Olitpa vähän reipas. Olin todella reipas. Uhuu. Ihanaa kesäelämää. Tsekko taas, lämpeneekö padassa vesi hyvin. Oi, kyllä sieltä höyryt nousee. Annetaan vielä kuumentoa hetki, niin sit riittää hyvin vettä tän illan pesuja varten ja sit vielä huomiseksi tiskivedeksi. Täällä me yritetään vähän rentoutua auringossa samalla, kun miehet tekee hommia. Elikkä mun pappa ja mun veli. Varsinkin pappa. Hän pilkkoo puita ja hän sahaa moottorisahalla ja hän rakensi tohon meille noin keväällä tommoset uudet puiset portaat tohon rantamäkeen. Tuolla se näkyy. Ton portaikon. Semmonen teräspappa. Kyllä kelpaa. No niin, lähdetään vetämään tätä mökkimäkeä vähän ylös alas, niin tulee pieni treeni. Tuolla se mäki näkyy, se on ihan kovaa, silleen kovaa ylämäkeä, että sitä kun pari kertaa vetää edestakas, niin kyllä tulee hyvä reeni. Heitin vaan uikkareiden päälle
farkkusortsit ja sit menoks. Samalla mä vähän kysyn papalta, että voiko mä auttaa pappaa tuomalla täältä alhaalta jotain ylös, kun hän sanoi vielä hakemansa täältä jotain työkaluja. Mutta mielelläni autan. Pappa on tosiaan täällä jostain 9-12, 3 tuntia täällä Helteessä tehnyt hulluna hommia. Tuommoista vanhaa puukatosta, puusuojaa niin kuin purkanut ja niitä puita pilkkonut ja pistänyt päreiksi moottorisahalla sen vajan katon ja aikoo polttaa sen sitten. Niin hän on 87 ja hän vaan tekee, mutta tiedättekö siinä se jutun juoni onkin, että kun pysyy liikkeessä ja kun tekee, niin kyllä pysyy, kuulkaa, kunnossa. Pappa on siitä erittäin oivallinen esimerkki. Ei olisi tossa kunnossa 87-vuotiaana, jos olisi sohvalla vaan maannut pääasiassa. Hän käy siis joka päivä tyyliin, lenkkeilee pitkän lenkin ja puuhaa täällä, hoitaa täällä Kangasalla tällaista isoa pihapiiriä lähinnä yksinään ja tekee niinku ihan kaikkea edelleen. Ihan mieletöntä. Nyt mä käyn kysyyn papalta, että voiko mä auttaa häntä. Jaha, siellä taas alkoi sirkkeli laulamaan.